Tarkastellaan lisäeristetyn majoitussaunarakennuksen julkisivun pintalämpötilaa. Tässä kuvassa nähdään, että lisäeristetty osa, jossa on tuuletusrako myöskin, niin lämpimän tilan kohdalla seinän pintalämpötila on noin 3,5 astetta plussalla, kun ulkona on noin 3 astetta lämmintä, ja sitten kylmän kuistin kohdalla on noin puoli astetta kylmempi, koska siellä ei ole lämpötilaeroa rakenteen yli. Ja sitten lisäeristämättömässä seinässä lämpötila nouseekin 5,5 asteeseen, eli se on jo 2 astetta lämpimämpi. Ja sama toistuu täällä saunan puolella. Saunan vastainen seinä on noin 3,8 asteinen ja kuistin vastainen seinä on noin 3 asteinen. Välissä näkyy myös ikkunoista heijastukset. Ja ilmalämpöpumppu näkyy myös viileänä. Se on lämmitystoiminnalla siellä.